Mä johdattelen nyt sosiaalisen osallisuuden käsitteeseen teitä ja kerron siitä, että mitä se noin tutkimus tai mitä tutkimus kertoo tai mitä sen tutkimuksen perusteella siitä voidaan päätellä tähän mennessä. Eveliina Pöyhönen kertoo sitten myöhemmin siitä, että minkälaisia hankkeita teiltä odotetaan siihen liittyen. Tämä esitys olkoon inspiraatioksi, ajatteluksi, myös ehkä niin saatte suhtautua kriittisesti, mutta semmoiseksi johdannoksi aiheeseen. No, ihan ensiksi mä pyydän teitä miettimään hetken aikaa itseksenne ihmistä. Mikkoa luke on jäänyt kesken. Mikko pelaa päivät pitkät kotonaan suljettujen verhojen takana hämärän hyssymyssyssä tietokonepelejä. Ja käy pari kertaa viikossa kaupassa ostamassa valmis ruokaa. Ja Mikko elää toimeentulotuella, on elänyt niin kauan kuin on asunut itsenäisesti, ja aina silloin tällöin Mikon toimeentulotuesta lasketaan 20% tai sitten vähennetään jopa 40%, koska hän ei osallistu aktivointitoimenpiteisiin. Se ei juurikaan Mikkoa haittaa, koska hän pystyy elämään pienellä, hän pelaa ja ostaa sitä valmisruokaa. Ja sitten hän käy suunnilleen kerran vuodessa, mutta ehkä joskus menee myös 2 vuotta siitä, että hän tapaa sossua. Aina hän ei muista tai ei viitsi lähteä sinne vuosikontrolliin, vuositapaamiselle, ja yleensä ne tapaamiset sitten meneekin semmoisen valmiin käsikirjoituksen mukaan. Sosiaalityöntekijä kysyy jotain ja Mikko vastaa vähän sillä tavalla, kun sossu ajattelee sossun odottavan, miten vastataan. Ja no, Mikko on sellainen, hän pelaa ja sitten hänellä on muun muassa vanha kynttiläjalka kotona, mihin hän kerää purkkapalleroita aina. Sitten siitä on kasvanut semmoinen vuori ja se on vähän ehkä epäsiistiäkin, mutta oikeastaan me ei tiedetä enempää Mikon elämästä. Mutta mikä on se ensimmäinen taito tai kyky tai ensimmäiset taidot tai kyvyt, mitä Mikko tarvitsisi tässä vaiheessa, että hän... No, en mä jatka. Mitä Mikko tarttisi tässä elämäntilanteessa? Voitte miettiä tätä, tai mitä teille ekana tulee mieleen. Ei tarvitse sitä purkaa kenenkään kanssa, vaan ajatuksen johdattajaksi tällainen kysymys. Osallisuus on sana, joka on tullut viime aikoina erityisesti poliittiseen keskusteluun, tai se vähän siellä vilahtelee välillä, joskus voimakkaammin, joskus vähän kevyemmin, mutta se on siitä huolimatta vanha sana, sillä on hyvin vanhat juuret. Mä törmäsin esimerkiksi tämmöisen puheenparteen kuin uskontoon liittyen armosta osallinen tai osaton. Tai sitten, ja Paavali puhuu kirjeissään paljon osallisuudesta, miten Kristuksen ruumiissa osallisia. No sitten Eino 6. ...toisiaan ja että heidän osallisuus kulttuurin hedelmistä tasoittuisi. Eli se on niin kuin hyvin vanha sana ja sen juuret leviää hyvin laajalle alueelle. Ja sitten silloin myös englannissa puhutaan inkluusiosta tai sitten puhutaan participationista tai involvementista. Ja sitten ruotsiksi se on delaktighet, jolla on ehkä vähän enemmän samanlaisia juuria kuin suomen kielessä. No, mutta tämä niin kuin, täällä mä halusin tuoda esiin sitä, että osallisuus on sana, jolla on paljon mahdollisuuksia. Sen voi määrittää hyvin monella eri tavalla, jolloin se on myös sana, josta voi käydä sellaisia diskursiivisia kamppailuita ja tuoda siihen omia sisältöjä. Ja se on myös sana, johon kannattaa myös suhtautua sillä tavalla kriittisesti, kun siitä puhutaan, että miettiä, että mikä on sen puhujan tarkoitusperä tai taustaolettamus siinä, miten hän sitä käyttää. Mä lähden nyt esittelemään osallisuutta, rakentamaan sitä osallisuuden
termiä, niin neljän ulottuvuuden kautta ensin lyhyesti tarkastelen sitä, että mitä se tieteessä tai miten akateemisessa keskustelussa osallisuutta käytetään. Sitten, että miten sitä käytetään viranomaisasiakirjoissa ja politiikka-asiakirjoissa. Sitten, että miten se on, mitä se mahtaa tarkoittaa köyhien itsensä kertomana, tai mitä merkityksiä he sille saattaisi antaa tutkimuksen perusteella, mitä on tehty. Ja sitten, mikä saattaa teitä erityisesti kiinnostaa, että miten se nyt näyttäisi näissä hankkeissa määrittyvän näissä toimintalinja vitosen joissakin alueellisissa hankkeissa. Ja sitten vähän tein lopuksi semmoista synteesiä siitä, että mitä kaikkea se voi olla ja että miten kaikilla tavoilla se voidaan, te voitte sitten niissä omissa hankkeissanne sen määritellä. No, akateemisessa keskustelussa osallisuus silloin kanssa, niin kun sitä voidaan lähestyä monen keskustelun kautta, se voidaan lähestyä kansalaisuuskeskustelun kautta. Samalla tavalla kun puhutaan vaikka kulttuurisesta kansalaisuudesta, digitaalisesta kansalaisuudesta, seksuaalisesta kansalaisuudesta, niin sen kansalaisuuden tilalle voidaan vaihtaa sana osallisuus. Se kiinnittyy erityisesti aktiivisen kansalaisuuden keskusteluun. Aktiivisessa kansalaisuudessa korostetaan ihmisen omaa vastuuta, niitä valintoja, mitä ihminen tekee omassa elämässään. Ja siinä aktiivisen kansalaisuuden keskustelussa haetaan jotenkin sitä, että ihminen olisi vahvempi toimija. Tässä yhteydessä pitää ottaa huomioon se, että yleensä vastuuta edeltää vapaus ja valinnat. Eli että sitten osallisuus, sen voi nähdä hyvinvointina. Erik Allardt on klassisesti jaotellut hyvinvoinnin tekemiseen, olemiseen, omistamiseen tai materiaaliseen ulottuvuuteen ja sitten yhteisyyssuhteisiin. Niin samalla tavalla osallisuutta voi lähestyä tämän kautta. Jarno Karjalainen ja Helka Raivio onkin tehnyt tällaista jaottelua justiin tähän vähän niin kuin Allardtiin pohjautuen siitä osallisuudesta. No sitten sitä voidaan lähestyä Amartya Senin capability approachin kautta, jossa Sen väittää, että köyhyys ei ole yksin omaa materiaalista puutetta, vaan se on myös sitä, että miten ihminen pystyy hyödyntämään mahdollisuuksia tai onko sillä mahdollisuuksia ylipäänsään ympärillään ja miten pystyy muuttamaan ympärillä olevat resurssit sitten tietyiksi toiminnoiksi, joita arvostaa ja tavoittelee. Tämä monesti uhkaa palautua tämä seniläinen tapa siihen, että palautetaan yksilön ominaisuuksiksi tai toimintakyvyiksi se pärjääminen ja hyvinvointi, mutta Sen korostaa erityisen paljon sitä, että ympäröivä yhteiskunta, hyvinvointivaltio, erilaiset rakenteet voi mahdollistaa ihmiselle erilaisia asioita, että hän niin kuin on enemmän kykenevä tai pystyy ottamaan niitä omia kykyjään ja osaamisiaan käyttöön. No sitten bourdieuläisittäin osallisuuden voi nähdä osallisuutena erilaisiin pääomiin, taloudelliseen, sosiaaliseen, kulttuuriseen ja symboliseen, jossa se pääoma on jotakin sellaista, mitä sitten niin kuin voi vaihtaa johonkin asiaan. Ja sitten osallisuus akateemisessa keskustelussa on myös sijoittumista yhteiskunnan.
byrokraattisiin suhteisiin, joka tarkoittaa vaikka viranomaissuhteita tai mikä on asema kansalaisena, assosiaatiivisiin suhteisiin, jotka on vaikka niin kuin sellaisia, mihin yksilö identifioituu tai mihin niin kuin, mikä on viiteryhmä ja mitkä niin kuin välittää, ja sitten yhteisöllisiin suhteisiin. Näistä löytyy tietopaketti Sokran sivuilta, tästä osallisuuden määritelmästä. Sieltä voi käydä katselemassa sitten tarkemmin. Sitä on ollut mun edeltäjäni Hanna-Maria Kuusio ja Lars Lehmann kirjoittamassa. Ja siihen pohjautuu aika pitkälti tämä jaottelu tässä. No sitten politiikka-asiakirjoissa, viranomaisasiakirjoissa osallisuus näyttäytyy pääasiassa työelämäosallisuutena ja sellaisena, että pyritään tai sille, että ihminen on veronmaksaja ja huolehtii itsestään ja on työmarkkinoilla ja hyvinvoivana siellä. Se näkyy myös vähän koulutusosallisuutena, sitten palveluiden kautta erityisen vahvasti kirjoitetaan siitä, että miten saadaan kadonneet järjestelmän piiriin, miten saadaan heille toimivia palveluita. Puhutaan yhdestä luukusta ja matalasta kynnyksestä ja räätälöinnistä. Paljon siitä mä otin esimerkiksi just hiljattain ilmestyneen raportin nuorista. Mirja ja Anne Määtän kokoama, jossa niin kun korostuu tämä palveluosallisuus, että miten nuorille pitäisi tarjota yhden luukun kautta palveluita. No, viranomaisteksteissä on näkyvissä myös tuottajaosallisuus. Kansalaisuuskeskusteluhan on edennyt jotenkin silleen, että jossakin vaiheessa kansalaisuus ruvettiin näkemään kuluttajakansalaisuutena. Mutta nyt se on menossa vähän eteenpäin siitä, että se näkyy jo vähän niin kuin tuottajakansalaisuutena. Sillä tavalla, että ihmisiä kutsutaan tuottamaan palveluita ja erilaisia asioita. Ja siitä tämä toinen esimerkki tuo näkyy vähän pienemmin, niin sosiaali- ja terveysministeriön tulevaisuuskatsaus viime vuodelta, jossa lukee, että hyvinvointi on toimintakykyä ja osallisuutta. Niin siinä puhutaan erityisen paljon siitä, että ihmiset, jotka käyttää palveluita, niin tulisi myöskin niin kuin tuottamaan niitä tai tekemään niitä, vaikuttamaan niitä, ja että sitä kautta voisi niin kuin avautua erilaisia mahdollisuuksia jopa kehittää sellaisia palveluja, joista voi tulla sitten markkinoillakin jotakin. Pitkäaikaisesti joutuneita ihmisiä siihen, että osallisuus voi olla. No, en puhu osallistuu siihen, mitä paitsi he tuntevat jääneensä ja mitkä asiat on lisänneet hyvinvointia heidän elämässään kaiken kaikkiaan. Niin siellä tulee esiin se, että jos ajatellaan, että osallisuus on vaikka hyvinvointia, niin silloin se tarkoittaa sitä, että on päätäntävalta vähintään oman elämää koskevista asioista. Se tarkoittaa sitä, että pystyy vaikuttamaan jotenkin ympärilleen. Aaron Antonovski puhuu koherenssin tunteesta, mikä liittyy tähän, että elämä on jotenkin tuntuu hallittavalta ja ymmärrettävältä ja kokee, että on erilaisia vaikutusmahdollisuuksia. No, mutta ennen kaikkea se kyllä siitä, kuinka se on niin kuin eri muodoissaan äärimmäisen tärkeää. Sieltä voidaan jäsentää hyvinvointia ja osallisuutta, että se on niin kuin erilaisia kytköksiä tai yhteyksiä tai säikeitä sellaisiin erilaisiin hyvinvoinnin lähteisiin. Se voi olla palkkatyö, jotain vähäiset lisäansiot, niitä voi olla taloudellista turvaa, joko niin kuin meidän sosiaaliturvaa tai sitten jostakin muualta tulevaa taloudellista turvaa. Se voi olla jäsenyyttä tai yhteyksiä johonkin tämmöisiin yhteisöllisiin talouksiin, jossa vaihdetaan asioita, palveluksia, joista jossakin
parhaassa tapauksessa sitten saattaa kehkeytyä myös sellaista taloudellista aktiivisuutta, jonka ansiosta ihminen saa pientä, vaikka että ihmiset kaipaa myönteistä yhteiskunnallista vastavuoroisuutta ja kärsii sellaisesta kielteisestä, että elävät muiden veronmaksajien rahoilla, ainakin osa porukasta. Mutta myönteinen yhteiskunnallinen vastavuoroisuus tarkoittaa erityisesti sitä, että ihmiset kaipaa sellaisia paikkoja, missä voi panostaa yhteiseen hyvään. Suuden siitä tekee ja tunnus. No sitten hyvinvointi on mahdollisuuksia ja sitten niiden näkemistä. Joskus ihmisellä, joka on tosi pitkään työelämän ulkopuolella ja sosiaaliset suhteet kutistuu, niin käy sillä tavalla, että ei enää niin kuin näe niitä mahdollisuuksia, mitä on ympärillä. Muistaakseni amerikkalaistutkijoista jotkut käyttää käsitettä bandwidth poverty tästä. Eli kun elämä keskittyy semmoisen lyhytjänteiseen selviytymiseen, niin silloin kaikki energia menee siihen, että kun joutuu miettimään sitä, että miten huomenna tai miten kuukauden päästä, niin silloin ei jää semmoisen pitkäjänteiseen toimijuuteen enää paukkuja. Ja silloin voi käydä myös niin, tai on syytä olettaa, tätä sietää kyllä tutkia lisää, että käykö niin, että ihminen ei enää niin kuin näe niitä mahdollisuuksia. Ja johon voidaan vaikuttaa sitten rakenteellisesti ja erilaisin keinoin. No sitten ihmisten kirjoituksissa hyvinvointi näyttäytyy myös, tai hyvinvoinnilla on yhteys siihen, että miten ihminen niin kuin käyttää mielikuvitustaan, että se mielikuvitus on ihmisen se ainoa todellinen vapaus, ja jos ei muuta ole, niin ainakin sitten se on, ja sitä kautta voi löytyä sitten erilaisia reittejä ja ratkaisuja. Mutta jos mielikuvituskin hiipuu, niin sitten ainakaan niitä reittejä ja ratkaisuja ja mahdollisuuksia ei enää niin näe. Mutta tästä ehkä sanoisin sen, että mitä köyhien kertomuksista on opittavissa, niin on ainakin se, että joskus reitti työelämään löytyy aika yllättäviäkin polkuja pitkin. Ja silloin pitää pysyä niin kuin itsekin niin kuin avarakatseisena siinä, että mitkä on ne keinot, jos halutaan ihmisiä jotenkin lähemmäs työelämää tai halutaan luokituksia, että mitä kautta ja miten ihmisiä hankkeita. Eli toin Etelä-Suomen ja sitten Keski- ja Länsi-Suomen hankkeita ja vähän luokittelin niitä, että miten niissä näkyy nämä erilaiset osallisuuden muodot. Ja tosi monessa hankkeessa, suurimmassa osassa, lähes poikkeuksista kaikissa, hahmotettiin osallisuutta. Jos ajatellaan, että se on niin kuin täysivaltaista jäsenyyttä yhteiskunnassa, niin siihen pyrittiin niin kuin vahvistamalla työelämäosallisuutta, eli tarjoamalla niitä työn tekemisen paikkoja, edistämällä työnhakutaitoja, työvalmiuksia, työ- ja toimintakykyä. No sitten joissakin hankkeissa näkyy hyvin vähänlaisesti kylläkin niin kuin se koulutuksen väylä yhteiskunnan täysivaltaiseen jäsenyyteen. Mutta sitten mikä oli myös tosi vahva ja mikä on ymmärrettävää,
kun me tarkastellaan palvelujärjestelmän kautta asioita, että miten me saadaan palveluita ihmisille, jotka tarvitsevat sitä osallisuutta tai joiden osallisuuden olisi suotavaa vahvistua, niin palveluosallisuus oli hyvin vahva ja se oli myös niin kuin melkein kaikissa hankkeissa. Ja se katto sitten yhden luukun periaatteen, matalan kynnyksen, se, että palveluja räätälöidään tai ihmisiä polutetaan palvelusta toiseen. Ja siellä tuli esiin myös toiminnallinen, hoidollinen, ammatillinen ja uutena tämä sosiaalinen kuntoutus, mikä on myös sosiaalihuoltolaissa nykyään. Ja sitten tähän kategoriaan meni jotenkin, ja myöskin tuohon työelämäosallisuuteen, niin kuntouttavan työhön liittyvät hankkeet. Ja siis hankkeessa saattoi olla, ja olikin usein monesti, niin, ja suotavaa on, että on niin kuin useampaa osallisuuden muotoa vahvistetaan. Asiakasosallisuus oli yllättäen aika heikkoa. Mä katsoin sen sille aika väljästi, että mä otin siihen mukaan kokemusasiantuntijuuden ja vertaistuen. Niin siltikin niitä oli, sitä vahvistettiin aika vähän, tai tavoitteena niissä hankkeissa aika vähässä oli vahvistaa asiakasosallisuutta. Et jos tiukasti ajatellaan asiakasosallisuutta, niin sehän tarkoittaa sitä, että, tai mä ymmärrän sen niin, että kaikkien toimintaan osallistuvien pitäisi olla jotenkin osallisia sen oman palvelun kehittämisessä tai siihen vaikuttamisessa. Ja sitten se, mikä oli myöskin aika heikkoa, niin, tai vähänlaisesti tuli esiin, on demokratiaosallisuus. Eli se näkökulma, että väylä lähemmäs työelämää saattaa löytyä muutakin reittiä kuin sen niin kuin työelämäosallisuutta vahvistamalla. Demokratiaosallisuuteen mä laskin kuuluvaksi omaehtoisen toiminnan, että ihmiset itse on suunnittelemassa sitä, mitä ne haluaa tehdä. Sellaisestöön vaikuttamiseen, ehkä asenteiden tai epäkohtien muuttamiseen. Semmoisen ylipäänsä semmoiseen toimintaan, joka vaikuttaa ympäröivään yhteiskuntaan, mutta sitten taas toisaalta toiseen suuntaan vaikuttaa sillä tavalla, että kun ihminen rupeaa vaikuttaa ympärilleen tai niin kun tekee asennemuokkaustyötä, niin se yhteiskunta tulee ymmärrettävämmäksi sille ihmiselle, jonka demokratiaosallisuutta vahvistetaan. Ja tässäkin kohdin on syytä uskoa, että myöskin niin kuin tämän demokratiaosallisuuden kautta löytyy niitä väyliä lähemmäs työelämää. Demokratiaosallisuus ja asiakasosallisuus eroaa siis siten, että asiakasosallisuus on sitä, että ihminen vaikuttaa niihin itseä koskeviin palveluihin ja demokratiaosallisuudessa, että vaikuttaa siihen ympäröivään yhteiskuntaan ympärilleen. No tästä yhteenvetäen mä sanoisin kolme asiaa. Ensimmäinen on se, että nämä yhden luukun periaatteet ja matalat kynnykset, ne on niin kuin sellainen hyvin tärkeä asia, joka on keksitty ja joka ei sinällään ole niin kuin enää semmoista innovatiivisuutta, mutta äärimmäisen tärkeä, eli tavallaan se pitäisi niin kuin olla mietitty jokaisessa hankkeessa, että miten ihmisestä pidetään kokonaisvaltaisesti huolta ja miten ohjataan eteenpäin. Ja että se, jos se on vaikka palvelu tai se toiminta, että miten se on räätälöity sille ihmiselle. Tai sitten, että annetaan ihmiselle tilaa itse vaikuttaa ympärilleen. Ja sitten mä sanoisin, että hyvässä hankkeessa niin on sitä asiakasosallisuutta ja demokratiaosallisuutta aina mietitty.
ja se tarkoittaa sellaista toimintatapaa, että sitä palvelua tai toimintaa ei tehdä ihmistä varten, vaan enemmänkin heidän kanssaan. Niin, että ne kaikki toimijat siinä jutussa, siinä palvelussa tai toiminnassa, niin on subjekteja. Ja jos mahdollista, niin aika tasavertaisia myöskin keskenään. Koska se myös tulee esiin tämmöisten ihmisten puheessa, jotka on kärsinyt pitkään jatkuneesta niukkuudesta. Ja että et on niin kuin, tarve siihen, että on itse se subjekti, se toimija, joka vaikuttaa. Se onkin haastavampi homma, koska ihminen, joka on elänyt pitkään niukkuudessa ja ei ole vaikka näe niitä mahdollisuuksia, niin voi suhtautua aika varauksellisesti erilaisiin asioihin ja niin kuin olla ennakkoluuloinen, niin se vaatii sellaisia niin kuin erilaisia, tai mielikuvitusta siihen, että miten saadaan se ihminen innostumaan niin kuin sen verran, että lähtee toimimaan itse. No, asiakasosallisuus ja demokratiaosallisuus on tärkeää myös siksi, että näin voidaan ajatella, että se palvelu tai toiminta on vain välivaihe ihmisen elämässä ja siitä pitää saatella eteenpäin. Ja jos ei vahvisteta ihmisen kansalaistaitoja vaikkapa tai tietämystä ja ymmärrystä yhteiskunnasta, niin silloinhan ei ole kauhean hyviä edellytyksiä siihen, että ihminen jatkaa sellaista hyvin itsenäistä elämäänsä eteenpäin. Ja sitten tämä, niin kuin nämä demokratiataidot ja se toiminnallinen osallisuus on myös tärkeää siksi, että niin kuin ihmisten sellainen tietoisuus yhtisääntyy. Et tutkitaan vaikka yhdessä sitä yhteiskuntaa, niitä rakenteita, mitkä on johtanut vaikka siihen pitkään jatkuneeseen työttömyyteen. Että se ihminen niin kuin ymmärtää, että mistä se tilanne johtuu ja sitten tulee niin kuin tietoisemmaksi. Ja sitten myös niin kuin löytää semmoisia väyliä vaikuttaa ympärilleen. Ja jos näin ei tapahdu, niin siitähän voi olla niin kuin se vaara, että mikä ehkä nyt maa askijöitä, niin se aggressiivisuus tai viha niin voi kääntyä niin kuin horisontaaliseksi väkivallaksi tai symboliseksi väkivallaksi toisia niin kuin huonossa asemassa olevia ihmisiä kohtaan. No, sitten työ- ja toimintakyvystä mä sanoisin vielä sen, että se on hyvä asia, mutta kun maailmaa, niin on hyvä miettiä sitä, että onko sen niin kuin hankkeen pääasiallinen tarkoitus työ- ja toimintakyvyn lisääminen, vai onko se niin kuin jotenkin semmoinen sivutuote, mikä sieltä tulee. Koska jos kun katsoo etäänpää ja tutkijana, niin se voi näyttää siltä, että kun käytetään, että toimintakyky parannetaan ja työkyky parannetaan, että meillä eläisi Suomessa ihan hirvittävän suuri joukko ihmisiä, jotka ei oikeastaan niin kuin, vaikka siis lähdetään niin kuin voimavarojen kautta katsomaan sitä, että mikä ihmisellä, kun kaikilla ihmisillä, jotka on hengissä, niin niillä on jotakin taitoja ja kykyjä, niin niitä vahvistamalla ja sitten jotenkin niin kuin semmoista rohkeutta ja onnistumisia lisäämällä parannettaisiin sitä työ- ja toimintakykyä. Mulla ei ole kelloa, paljon mulla on aikaa. Kiva. Yeah. Tavoite on se yhteiskunnan täysin valtainen jäsenyys, että se tarkoittaisi päätös- ja neuvotteluvaltaa vähintään omaa elämää koskevissa asioissa, eli siis asiakasosallisuutta vaikkapa, ja siihen, että ihminen pystyisi käyttämään niitä kykyjään ja sitä osaamistaan, mitä hänellä on, eli että olisi osallisuus niihin omiin taitoihin ja kykyihin, ja että sitten olisi niin kuin yhteyksiä erilaisiin hyvinvoinnin lähteisiin,
joita tuossa aikaisemminkin jo käsittelin, eli palkkatyöhön, keikkatyöhön, järjestöihin, yhteisöihin, erilaisiin väliin taloudellisiin yhteisöihin, palveluihin. Kun suunnittelette niitä hankkeita, niin mun mielestä on olennaista niin kuin itselle konkretisoida, että mitä juuri siinä hankkeessa osallisuudella tarkoitetaan, koska se auttaa sitten myöhemmin miettimään, että miten se hanke on onnistunut ja et miten se on vaikuttanut. Ja totta kai se käsitys voi muuttua siinä matkan varrella. No, mä vähän jo mainitsin, että miten osallisuutta voidaan lisätä, mutta osin näihin kirjoihin perustuen mä listasin muutamia asioita, että mitkä on tärkeitä, kun lähdetään lisäämään osallisuutta. Ensinnäkin se, että elämä on jotenkin ennakoitavissa ja ymmärrettävissä, sitä, että tietää, että tuki tulee aina tiettynä päivänä kuukaudessa. Tunteen lisääminen on tärkeää, että ihminen pystyy. Koska ihminen voi myös tuntea, että hän ei pysty sille välttämättä ole, se ei ole välttämättä realistinen tunne, mutta se voi olla kuitenkin tunne, niin silloin on tärkeää, että lähtee lisäämään sitä niiden pienten osaamisten ja onnistumisten kautta. No, tunnustetuksi tuleminen on hirvittävän tärkeä asia, että ihminen saa kiitoksen mielellään. Se kiitos voisi tulla jostakin muusta kuin sit omasta viiteryhmästä, että joltain niin kuin erilaisilta yhteiskunnan ryhmiltä tai kerrostumista. Se on sitä voimauttavampi. No sitten omasta aloitteesta kumpuavaa semmoista kehkeytyvä toiminta. Se on omiaan lisäämään osallisuutta. Samoin ne tilanteet, keinot, paikat, joissa näyttää osaamista. Jotenkin, siis niitähän on tässä näyttää kohin ja löytää osaaminen, että ihminen uskaltaa tulla. No, ihan kauhean iso homma, ei se nyt niin onnistu, mutta että jotenkin, että ne palvelut tai muu toiminta olisi sellaista, että sinne ei niin kuin, se häpeä ei tule esteeksi mennä sinne. No, tämä on tosi haastavaa, mutta kuitenkin näin. Ja sitten semmoisen tyhjän ja määrittelemättömän tilan tarjoaminen. Ihminen, joka on ollut palvelujen piirissä tai niin kuin määrittelee itsensä jotenkin syrjäytyneeksi, niin ottaa jotenkin sen identiteetin ja alkaa elää ehkä sen identiteetin kautta. Niin silloin on tärkeää, että on semmoisia tiloja, jonne hän voi tulla ilman sitä historiaa tai niitä määritelmiä. Tässä esimerkiksi luonto esittää itseänsä vaikka päihdekuntoutujana tai mielenterveyskuntoutujana tai syrjäytyneenä. Mä näytän nyt teille videon Jermusta. Se on vähän sellainen metaforinen video. Jermu puhuu siinä vapaasta tilasta. Ja te, jotka olette Helsingistä, niin saatte tietää Käpylän lippakiskan. Jermu on ollut valtaamassa sitä aikoinaan ja sitten tehnyt siitä itsellensä osittain toimeentuloa. Jermulle kävi silleen aikoinaan, että sille tapahtuu kauheasti kaikkea. Ja sitten se meni sossuun ja haki toimeentulotukea ja kertoi, mitä siinä on tapahtunut. Ja sitten se sossu nauro, eikä uskonut, että ne on totta. Niin tämä tyyppi päätti, että mä en tarvitse tuota juttua. Ja päätti, että nyt mä niin kuin irrottaudun yhteiskunnasta. Mutta sitten erilaisen aktiivisuuden kautta, niin Jermu on pikkusen antanut myöden, kuten tässä. En mä kyllä pyörittelisi lukuja kravaattikaulassa niin kuin kovin pitkään tai ainakaan innokkaasti millään tavalla. Mä oon Lakka, helsinkiläinen 29-vuotias, useasti kuvattu sekä työläinen, mutta myös helsinkiläinen pyöräilijä.
viikko, niin siihen voi mennä. Jos aloittaa maanantaista, että on niinku opettajana ja sitten seuraavan päivän tekee vanhusten niinku tasapainojumppaa, niin siinä on aika isot ääripäät sinänsä. No, tämä itsensä. Mutta sitten on Ahulla kuva nykytyöläistä. Että ihminen, joka vähän niin kuin tarttuu kaikkeen. Suurin osa niin kuin asioista ei ole palkkatöitä. Niihin sieltä on, joista ei ole muodostunut palkkatöitä. Yhtäkkiä niitä niin kuin keikkatöitä eri kouluissa, lasten kanssa, vanhempien kanssa, niin niitä alkoi tulee tosi paljon. Ja sit niin kuin muuten semmoinen kulttuuri, erilaisen kulttuurin luominen, niin kuin vapaiden tilojen etsiminen tai vaihtoehtoinen radio, nettiradio, mihin kaikki on vapaat tulee ja tekee omia ohjelmia, niin ne alkoi vaan niin kuin kasaantua. Suoritin siviilipalveluksen muistisairaiden kanssa, niin se on ollut mulle semmoinen pohja, että he tarjoaa mulle sieltä vaikka ihan ykkösjuttu oikeastaan, koska siitä saa kaikista eniten itselleen. Ehkä 5 vuoden päästä, niin mä oon antanut sen verran periksi tälle yhteiskunnalle, että mä oon käynyt jonkun koulun ja mulla on joku paperi. Sitten mä niinku kuulun tänne. Ei ole peruskoulun jälkeistä. Kokkoulu on keskeyttänyt. Käytännössä itse opiskellut aika monta asiaa tässä välissä. Lippakioski. Käytännössä niin kun halutaan tiivistää sitä ympäristöä yhteen puistoon, luoda kaikille vapaa tila. Ja se on lähtenyt ihan tämmöisen arkipäiväisen kokkailun kautta. Että toinen tekee sämpylöitä aamulla ja toinen tekee lounaa, syödään yhdessä. Kiire on kasvanut, kun käpyläläiset on ottanut siipiensä alle ja alkanut nauttia oikeasti siitä puiston meiningistä niin kuin parinkymmenen vuoden tauon jälkeen. Ihan vaan se jutustelu, että ei ole edes niinku, ei ole ostopakko, että siihen voi vaan istahtaa, tulla jauhaa. Se on niinku, siinä oikeastaan, se on jotain, mitä kapitalismi ei voi tarjota. Elämä on jotenkin niinku tosi mielekkäämpää, jos ihmiset olisi kekseliäitä, niin jakaisi itsestään toiselle enemmän. Ja lupaa, että katu päättyy aurinkoon, että siellä vielä.